Eli se, että me pystytään auttamaan tosi paljon, kun me tiedetään itse, mitä tehdä ja missä se on se vika siellä, eikä vaan tehdä jotain joidenkin ohjeiden mukaan, mitä esimerkiksi vaikka netistä löytyy. Ja mä toivon, että kun sä rupeat ymmärtämään, miksi se hengitys häiriintyy, niin sä voit lopettaa niin sanotun syyllistymisen arvailun ja sitten sellaisen niin kuin jatkuvan yrittämisen ja aina, että sä etsit sitä apua jostain toisesta kohdasta ja tästä ja tuosta ja tuosta. Vaan se kaikki apu löytyykin sieltä sun omasta kehosta, sun omasta mielestä. Ja tämä auttaa sua myöskin lisäämään sun itseluottamusta niissä tilanteissa, toivoa, jota tarvitaan, ja myöskin sitä motivaatiota jatkaa. Ihan sen takia, koska kun sä oivallat näitä taustatekijöitä, niin sä ymmärrät, että miksi ne sun aikaisemmat harjoitukset ei ehkä ole toiminutkaan, mitä sä oot yrittänyt tehdä siellä. Muista, että sä oot parhaasi yrittänyt, ja näissä kaikissa tilanteissa vika ei ole välttämättä niinkään tosiaan sinussa, vaan siinä sun hengityksen säätelyjärjestelmässä, joka on muuttunut vähän niin kuin virheelliseksi. Ja hyviä uutisia. Sä pystyt oppimaan sen luonnollisen hengitystekniikan ja sen kaiken, mitä siihen hengittämiseen liittyy, niin takaisin. Sä pystyt oppimaan. Ja tämä ei ole ollenkaan semmoinen niin kuin harvinaislaatuinen juttu, vaan se tapahtuu siksi, koska se hengitys rupeaa seuraamaan myös sitä niitä viestejä. Sä rupeat seuraamaan niitä kehon ja hengityksen viestejä. Ja sun hermosto ja keho ei olekaan enää semmoisessa jatkuvassa valmiustilassa, kun ne toimii niin kuin yhtäaikaisesti. Ja silloin sun kehon on mahdollista jaksaa ja mielen. Eli sulle ei tule tätä tämmöistä uupumusta ja semmoista tunnetta siitä, että sä koko aika käyt ikään kuin ylikierroksilla. Ja kuvittele, mikä voimavara meillä tämä hengittäminen on. Usein kun oivalletaan niitä syy-seuraussuhteita, niin ne on niitä hetkiä, jolloin monella syttyy niitä lamppuja. Että nyt mä ymmärrän, että miksi ne on tapahtunut näin ja näin ja näin. Ne on ihan parhaita juttuja. Ja kun sä ymmärrät, mistä ne sun hengityksen haasteet johtuu, niin sä pystyt vaikuttamaan niihin. Niin kuin sanoin, susta ei tule koskaan gurua, eikä kukaan muu voi tehdä niitä asioita puolesta, niin kuin sun puolesta, mutta sä pystyt siihen.